kolmiseen hänen kasvokkassa. The team wanted to shift up through the gears earlier. They think it'll save fuel. Fantastinen lähtö. Helliö. Tää 56. Jes, tanks Simo. Jes, pääsin noitten alateskiä joku hyvä. Lonsessa tai raasassa. Nyt mä tuun noihin. Nyt mä tuun kirjoihin noihin. En tuukkaan pit. Ei riitä. Ei riitä, ei vittu riitä tää moottori. Räsi viipuun. Älä vielä, se meni tuonne. Ei riitä, jengi on ihan liian kovis autoissa. Pidetsi. Pikkasen parempi kyllä vauhti, kun oli pulvetti. Keli. Verrattuna siihen Interiin pulvetti keli, mikä oli viimeks. Sit tää opina saa Driver of the Day, vittu. Kun ei toitu koskaan muuttunut, ellei sit kukaan niinku sanois silleen... Ei niin. Paitsi et mun kohdalla mä en varmaan koskaan pääse Alfa Tauria parempaan autoon. Mä oon vähän sitä, että miksi lamppu saa, niin mun mielestä lamppu saa kyllä etuja. Sumppi ja lamppu on kuitenkin, mä väitän, että samantasoisia kuin minä. Ja silti ne ajaa Ferrarilla ja McLarenilla. Mut it is what it is. Ensi viikolla uudestaan.